Live, live. WeJazz, WeJazz. Live at WeJazz. Thank you.
Tällä triolla me ollaan päätetty, että tehdään vaan semmosia keikkoja. Soitetaan vaan semmosessa paikassa, missä on flyygeli. Että se on niinku tän trion juttu. Niin siinä mielessä on tietysti loogista, että tullaan tänne ja soitetaan Rhodesilla. First of all, it's beautiful music. Kari writes very beautiful compositions. Tää on erikoiskokoomana. Kaikki on aika silleen niinku voimakkaita persoonallisuuksia ja ei mitään keskitien kulkijoita. Kaikki vetää aika voimakkaasti omiin suuntiin musiikkia. Mut mikä luo tiettyjä haasteita. Mut sitten kun ne haasteet voitetaan, niin sit syntyy kaikenlaista jännää koko ajan. Et sitten kun kappaleet on opittu viimein, niin sitten ne alkaa heti elää. Ja mitä enemmän niitä soittaa, niin sitä enemmän koko ajan tapahtuu kaikenlaista odottamatonta, mikä sitten saa sen musiikin elämään. Niin kuin triossa tai yleensä missä bändissä tahansa, niin tietysti on tärkeää, että kemiat toimii. Musta tuntuu, että tässä kaikki toimii, kemiat toimii todella hyvin ja on paljon ovia, mistä vielä on avaamatta ja katsomatta, mitä sieltä voi löytyä. I have a lot of space in this trio. So I am free to do whatever. Guys, trust me. I love that. It's not so common to have that such a freedom in a band. Yeah. Thank you.
I'm very happy to work with Kari and Marco. Ara on positiivinen kaveri. Semmoinen näyttää tunteensa. Jos se on innoissaan, niin se leijuu semmoinen 3 metriä vähintään jalat maasta ja on mahdottoman innoissaan, mutta iloinen. Mutta sitten jos on jotain hämminkiä, niin se näyttää siltä, kun se olisi just murhannut äitinsä. Se on ehkä hyvä lisä tähän meidän tämmöiseen suomalaiseen. Meitä on 2 suomalaista, niin sitten on tämmöinen toisenlainen persoona siinä mukana. Thanks. Could you cut some stupid things I talked? It's good. About the difficult. I can't tell. It's a feeling. Can I give the mic? We do work. No, I won't. I like that. Hey. It doesn't come out.